Joo, morjesta vaan pitkästä aikaa täältä Verstaan puolelta niin näkyy, niin kilpailut on nyt täällä, mutta tosiaan Saksasta selvittiin, niin kuin viime jaksossa nähtiinkin, vähän ikävä tunnelma jäi hampaankolosta kakkosijasta, mutta toki aika kova nälkä sit voittaa Englannissa ja viedä mestaruus kotiin, mutta tosiaan tuossa Englannin reissulla ne oli vähän semmonen pieni tietysti ressi päällänsä siitä pistetilanteesta ja mestaruustaistosta ja näin, niin vähän niin kuin tällä kaudella muutenkin on totuttu, niin jäi se kuvailu hiukan vähälle siinä ja tosiaan Saksasta lähdettiin, niin oltiin yksi yö Sodenissa, ihan hauskassa pikkukylässä, hotelli, majatalo, mikä olikaan, ihan viihtyisä mesta ja näin. Siitä sitten lenneltiin Frankfurt-Hahnin kentän kautta tonne Englantiin ja siitä vuokra-autolla sitten varikolle ja näin, mutta lähdetään katsomaan kuinka siinä kilpailuissa sitten oikein kävi. Päästään puntillekin, ulkopuntille. On kyllä, mä tonkin nää tapahtuu. Tää niin nää. Tää ei pelata koripalloa. Joo. Oi jumala. Jaakon halpamatka toistaiseksi herättää jonkun verran luottamusta vielä. Ei teillä täällä, se on ensi viikolla varaus. Okei. Joo.
lajittelut, ei mitään erikoisia onnistumisia eikä epäonnistumisia sinänsä, että ihan ok 586 muut siellä sitten ajoikin vähän kovempaa, mutta 6. sijalle lajitteluissa ei mikään superhyvä sijoitus, mutta ihan menetteli tossa kohtaa ja näin. Sieltä tosiaan sitten 6. sijalta saatiin vastaan Jean Dulamont, ranskalainen uudella hienolla Jenkeistä tuodulla ilokaasukamarolla. Ja Dulamontilla on ollut kyllä aika semmoinen epäonnistunut ensimmäinen viikonloppu Euroopasta, ensimmäinen kilpailu Euroopassa. Jenkeissä ajoi sillä pirun kovaa silloin, kun ne kävi sitä siellä testaamassa talvella, mutta en vielä oikein natsannut, että siinä oli jotain transbreak-ongelmaa ollut koko viikonlopun ja näin. Dulamontia vastaan tosiaan ekalle kierrokselle ja tuossa kohtaa oli sitten Mark Harteveltiin, eli joka siinä kohtaa johti pisteissä, niin oltiin 12 pisteen päässä kakkossijalla hänestä sitten sarjapisteissä, eli se oli sitten siinä kohtaa tiedossa, että jos toinen menee kierroksen pidemmälle, niin se voittaa. Ja kaavio oli siten, että viimeistään semifinaalissa ollaan Harteveldia vastaan ja tosiaan siellä oli Harteveldillä oli tiedossa sooloveto aamuun, ja vastustajalla oli moottoririkki. Sitten meille oli tulossa kaaviossa, jos voitetaan Dulamont, niin kaaviosta tulee vastaan sitten David Pechter kakkoskierroksella, koska sillä oli myös eka rundi soolo, kun oli vastustajalla moottoririkki, niin joo, se oli ei varsinaisesti mikään ihan täydellinen lähtökohta meille, mutta voittaa sinne oli lähdetty ja sillä asenteella lähdettiin sitten sunnuntai-aamuun, että hyvä lamppu ja ajetaan niin kovaa kun saadaan vehkeet kulkeen, niin mutta lähdetään katsomaan kuinka se sitten lähti sitä kulkee se sunnuntai-eliminaation päivä.
Yeah, took the championship. Hey. I'm a champion now. You are? You want to change? Yeah, congratulations. Yes! Perkele!
Miten meni? Ihan jees. Ei jaa. Aika kiva paikka. Niin no. European champion. He's the only fight card to take on the directions and they came out on top. Let's hear it. Here we go. The last class pool. And it is for No joo. Kaikki sen nyt on varmasti jo tässä kohtaa nähnyt jostain somesta. Kyllä vähän nämä videoiden teot on kestänyt, mutta Santa Pod Eurofinals ykkössija. Voitettiin tosiaan. Voitettiin Vekteri kakkoskierroksella, otettiin silloin se Euroopan mestaruus, kun Robinsoni pudotti Hartveldin kakkosrundilla ja näin. Sit lähdettiin Robinsonia vastaan semeihin ja painettiin se siitä laulukuoroon ihan vaan niinku viime vuonna voitettiin se finaalissa, niin voitettiin se semeissä. Sitten ehkä niinku ajallisesti, tai siis Euroopan nopein Pro Mod-auto eittämättä Andreas Arnoveri. Mutta sitten kilpailutilanteessa ei aina niin tasainen ole ollut, ei pysty ajamaan sitä 5.7 tai 5.6 joka kilpailussa, joka lähdöllä. Niin ykkössija. Kuten nyt ollaankin jo totuttu, kun Eurofinalsiin lähdetään, niin tuodaan mestaruus ja kilpailuvoitto. Mutta ei kai siinä, se oli aika mahtava fiilis, kun viime vuonna tuli pikkusen kieltämättä tuli tuurilla se Euroopan mestaruus, mutta tänä vuonna ajettiin tosissaan kilpaa ihan koko kausi ja voitettiin, tai Englannissa keväällä silloin pudottiin ensimmäisellä vai toisella kierroksella, nyt ei pysty enää edes muistamaan. Toisella kierroksella joo, Vekteriä vastaan ja se kilpailu loppui sitten siinä kohtaa vesisateeseen, eli ei jätkä päässyt sit kauheeseen pistejohtoon siellä ja sitten oli se pitkä kesätauko, kun tehtiin vähän moottoria, vaihdolaatikkoja, turbiinia, iso remppaa sen Englannin jälkeen. Sitten niin tultiin Tierppiin. En oikein mikä siellä sitten oli. Meillä ajo kulki, eka kierros meni vähän uusien renkaiden sisäänajoon vielä, se pikkasen seikkasi siinä ja noin, mutta sitten ajettiin tokarundilla uusenkka 3. rundilla ja parannettiin sitä. Oltiin 4 lajittelukierroksesta 3 nopeimpia, voitettiin lajittelut ja sitten voitettiin koko kilpailu. Se oli hieno reissu ja siinä sitten pari viikkoa välissä vähän lepoa ja Daniel ajoi reka himaa ja lähti sieltä sitten kohti Saksaa ja me lennettiin perään. Oli tiedossa, että se Hockenheimin rata ei tule olemaan mikään menestys. Se ei ole koskaan ollut niin hyvä mitä muut EM-radat on ja se johtuu ihan vaan siitä, että siellä ajetaan tasan se yksi kilpailu Nitro Olympicsi kesässä. Ja se kaavitaan, puolet sitä radasta kaavitaan kaikki kumi pois, koska se Hockenheimringin mutkarata kiertää siitä kiihdytysradan puolivälistä. Tulee sen radan ylitte, niin sitä ei saada siihen kuntoon, mitä sen täytyisi olla, että siellä voitaisiin ajaa täydellä teholla ja yhtä kovaa kuin Tierpissä tai Englannissa. Mutta tapahtumana uskomattoman hieno. Lauantaille oli myyty lippuja, se oli yli 60 000. Katsomot oli täynnä. Oli siis uskomaton fiilis mennä siihen lähtöviivalle, mutta harmillisesti se tulos ei ollut semmoista, että oltaisiin pystytty pistämään oikein varsinaista showta pystyyn, että enemmän se meni siinä pumppailussa ja sivuluisussa sitten se kilpailu ja sielläkin toki selvittiin finaaliin asti, jossa sitten Hartveldi ilmeisesti vähän ressas ajaa meitä vastaan ja otti punavalon, mutta sitten siinä kun Jere ei nähnyt, että se vastustajan punavalon ottanut ja luuli nukkuneensa valoihin ja lähti siitä sitten ampuun perään suditellen taas yllättäen, niin se sitten todennäköisesti pakoputki, joka siinä osuu ajanottolaitteisiin, niin teki meidän lähdöstä hylätyn ja näin. Mutta se kakkosia siitä ja alle 20 pisteen erolla
lähdettiin sit ajaan tonne Santapodiin, niin ei ollut mikään ihan kauhea niin taka-askel siinä sitten, että noin, ja siis vois sanoa, että no ehdottomasti meidän parhaimpia kausia tähän mennessä, että nyt sitten ensi vuoden 10. kilpailukausi, mitä ajetaan tällä autolla, että lähdettiin sieltä TD:stä aikanaan SM-sarjasta ja voitettiin siellä kilpailuja ja voitettiin mestaruuksia useampikin, ja nyt ollaan aika monta vuotta pyöritty tuolla Pro-modissa, ja nyt aletaan olemaan sillä tasolla, missä tällaisella autolla ja tällaisella tiimillä kuuluisikin olla, niin ollaan ylpeitä omasta tekemisestä ja ollaan kiitollisia siitä, että tätä hommaa nyt seurataan aika hyvin kumminkin meilläkin somessa, ja tää YouTube nyt vähän tässä uutena juttuna, ehkä toivottavasti ensi kaudella vähän aktiivisemmalla videoiden tekoaikataululla ja enemmän materiaalia ja parempia videoita pyritään tekemään, mutta aika on rajattua. En lupaa mitään, mutta pyritään tekemään vähän ammattimaisempaa sisältöä ensi kaudelta. Ja näin. Iso kiitos tässä kohtaa kaikille yhteistyökumppaneille. Ilman teitä ei olisi meitä, eikä olisi näitä palkintoja, ei olisi kisareissuja ulkomailla eikä Suomessakaan, eikä olisi tällaista autoa tässä kunnossa, missä se on nyt. Eli iso hatunnosto heille, jotka tätä tukee ja tukee. Nyt aletaan neuvottelemaan ensi kaudelle uusia yhteistyökumppanisopimuksia, jatketaan vanhoja. Puhutaan niistä enemmän sitten tässä tulevilla jaksoilla, eli off-season alkaa taas. Täällä onkin taustalla voi vähän näkyä, että jonkunnäköinen remontti on alkanut, ja siitä aletaan päivittelemään nyt. Mitään semmoista aktiivista julkaisutahtia, niin kuin jotkut tekee viikon välein, 2 viikon välein videoita, niin ei tule tapahtumaan, koska tämä on niin satunnaista, kuinka tätä saadaan edistettyä. Et nyt on alettu purkaa moottoria, on selvitetty mitä on vialla, mitä täytyy ostaa uutta. Ja nyt aletaan seuraavaksi tilaa Jenkeistä tavaraa, ja sitten moottorikoneistamot tekee hommaansa ja mä lyön moottorin nippuun, kun saadaan osia tulee, ja vaarilaatikot täytyy huoltaa, kaikkea täytyy käydä läpi autoa, ja rekka on katsastuskorjausreissulla Tampereella nyt, ja se on semmoista, mutta me palataan aiheeseen off-seasonin parissa sitten nyt toivottavasti aika pitkälti heti alkuvuodesta. Tammikuussa alkaa tulemaan ensimmäisiä jaksoja ja niin ei mitään. Kiitos kun olette ollut mukana tähän asti, ja tavataan taas tulevaisuudessa.